Oikein hyvää päivää katsojat. Tervetuloa uuden piilosvideon part 2 pariin tänään. Me tehdään part 2 Stumblerx ja Veikits, eli kahvinkeittäjät ja Veikitsin spessu-videolle. Eli tässä vaiheessa koko Tarvosoen koulun alue, kaikki koulun nää alueella ja nopeasti säännöt, eli joo. Onko Stumblerilla sanottavaa? Ei. Eli jos sut löydetään, eli jos mut tai sut löydetään, niin sitten joo, ja otetaan pari roundia, jos ei tässä nyt kestä kauhean kauan, mutta jos ei nyt varttiin löydy toista, niin sitten joo. Joo. Sitten on voittanut No koko kilpailun. Jos te haluatte revanssin tai sitten finaalin vielä, jos tää niin joo. Joo. Otetaan 3 roundia tai 5 roundia ja sitten jo se kumpi on, kenellä on enemmän, niin voittaa. Tehdään tässä mahdollisimman pitkä video. Joo. Ei nyt tahalta, on kaikkea kontsaa ja konstaa. Peli. Joo, kumpi? Joo. Otetaan KPS, kumpi aloittaa? Sä voit nyt sitä, kun mulla on tässä sama. Joo. Joo. N. Noniin. Mitä tuli? Noniin. Purrataan. Noniin. KPS. Joo, sä menet eka, eiku hetkinen. No, saaks mä päättää? Saat tietenkin. No, otetaan semmoset, et ei nyt mitään, kun sä saat keyframeja siihen, niin. No kuitenkin, mä otan semmoset, et mä menen eka piiloon. Joo. Ota tästä kupparis. Kupparis. Mä nyt. Niin mä näen paremmin kuin toi pää. Maastor tuli ihan. Mulla oli liian Niin sitten mene tohon noin tohon. Kuvataan koulun salaisuuksia. Täällä on kamerat sit tiedokuvaa. Joo. Täällä on 3. persoona. Sit kun sä videot, niin kannattaa sit katsoa myös mitä sä kuvaat. No niin, siihen niin. No ei oo, ihan niinku mä en tiedä, että mä katon välillä mitä mä kuvaan. Ja äläkä sillä kameralla sitten. Joo, Veikits. Onko sä tässä? Ei saa oikein. Joo. Joo, no otetaan 2 minuuttia. Ok. Tasan 2 minuuttia, 5 minuutista tulee poikki. Okei, 2 minuuttia. 2 minuuttia. No, mihinköhän tänne vois niinku mennä? Tuolla on eskari. Tossa on alakoulu, tossa on alakoulu. Tässä on joku työmaakin kesken. Mä koitan vaan järjestää itteni ohjelmaa tähän hommaan aikana. Koska mua on tylsää. Niin ihan sama. Mä vaan teen jotain random juttuja. No nyt mä tosiaankin hautaan tää Veikits syyteen Red Bullin tänne, koska miksei. Jos mut nähdään, jos sä näkee ja sanot Veikits nähty, niin sitten. Oli tylsää. Se varmaan riittää selitykseksi. No, se on siinä. Kuka ei ikinä huomaa mitään. Eli jos mä näytän taakse ja sit kun se tulee, niin mä näen. Kierretään kouluun. Näytän kulman taakse. Joo, nyt mun käsi pihalle. Toivottavasti hei. Heti näe mua. Mä oon tässä niinku kulman takana näin. Näin. No tää oli aika epätoivinen ratkaisu. Otapa vaan toinenkin Red Bulli. Mä tekin vaan otan tän tähän tilalle, katsotaan miten reagoi. No niin. Katsotaan huomaaks edes mitään. Kato, se on aika alkanut jo. En mä sitä tajunnut, että se on alkanut jo. Eli sit kun tosta tulee 20 minuuttia tohon videon ajasti, mä en tällä hetkellä 5,5, niin silloin mun aika loppuu ja Veikits on tavallaan voittanut. Mutta siinä pitäisi löytää se. Ihan kiva pränkki, oli kyllä hauska tehdä. Ja nyt se on siinä. Nyt se on tässä. Editoi ja laita tohon. Joo, no tänne ei ilmeisesti mennäkään. Mut sen verran mä tiedän, että se lähti tähän suuntaan.
Päästään jostain ohi. Siinä se menee. Siinä se menee. Mä en fiilis, että mä pakko olla täällä. Nyt se meni sen toisella puolella. Nyt se meni toisella puolella. Se menee tuolla. Tää lohosta kuvaus. Mulla ei mitään ideaa mihin mä voisin. Okei, mä menen. Okei, helppoa piiloa. Okei. Mä tiedän, että se välttelee mua tarkoituksena, jos se tietää, missä mä liikun. Ja se lähtee tietenkin tarkoituksella ihan eri paikkaan. Mä voin vähän oversmarttaa tää hommaa. Okei, mä menen. Katsotaan, kuin tyhmä se on. Se saattaa tulla tuolta. Mä olen 5 roundia. Jos se kulkee tästä ovesta, niin se toi keppi paljastaa se, että toi keppi on pois. Kato päivää! Mä lähdin vähän oversmarttaamaan, mutta ei näköjään tarvinnutkaan. Häh? Ei näköjään tarvinnutkaan, mä lähdin vähän oversmarttaamaan. Hauska nähdä. No mäkin vähän kahtelin mutta ei mulla tuli joku blackoutti, että mihin mä menisin. Täällä olisi ollut kuule kunnon strategia. Tosin tää on vissiin lukossa, et se ei olisi voinut avata tätä ovea muutenkaan. Ei kun oisko. Joo. Nyt mä... Kattokaa, katso. Ei mun mennä kun vajaa 3 minsaa saada sut kiinni. Mä olin tuolla noin. Niin. Sitten seuraavaksi on mun vuoro. Nyt seuraavaksi olisi mun vuoro. Sitten on seuraavaksi mun vuoro. Mun vuoro mennä. Menetkö sinne samaan paikkaan sitten? Mene vaan. Tuu se sit siihen niin. Siihen. Takaa. Reilu peli kaikille. Mut, eikö se ookin tuplavät? Mä sain 365 tilaa ja säyteen. Sitten. Katsotaan tosta aikaa. Ota. N, Y, T, nyt. Joo, moi. Tai hetken. Täytyy välillä vähän katsoa tonne päin. 4. Mulla on yksi strategia. Mä tiedän mitä mä teen. Mä oon alusta asti tietänyt mitä mä tuun tekemään tässä. Niin mun strategia on simppeli, mutta legendaarinen. Mä varmaan näitä koulun läpikin. Vaikka tehdään nyt tämmönen pieni kunto. Ai niin, mulla ei ole täällä kolmiakka nyt toiminnassa. Okei, tehdään nyt tämmönen pieni kunto. Ei tää on täynnä. Mun strategia ei toimi. On pakko improvisoida. Tää puolella ei ole nimittäin mitään mihin mennä piiloon. Mä sulla tekit sen niin hyvä. Pitäis olla tosi matalana. Ja mä en usko, että se onnistuu. Ostat mulla aika lopussa. Basically tää ei oo kielletty. Tää on basically koulualueet. Mä en tiedä yhtään mitä aika on mennyt. On tästä vielä aikaa. Tää on basically tää koulualueet. Hienosti jännä nähdä. Joten mä jään tänne. Puoli minuuttia enää jäljellä. Joo, siinä on veikkisyyt. Mitäs vitsi? Miksi tässä on aissi? Mä koitan vaan järjestää itteni ohjelmaa tähän hommaan aikana. Koska mua on tylsää. Niin ihan sama. Mä vaan teen jotain random juttuja. Mä en tiedä.
Sugar free pitäis olla tossa. En mä tiedä mihin sä. No, se on siinä. Kuka ei ikinä huomaa mitään. Aika olisi mennyt siinä. Nyt me lähdetään sitten. Katsotaan. Mä siis kuulin, että se lähti tonne päin, niin vähän vaikea mennä tonne päin. Niin. Jos on. Mutta pidetään vähän hyvää tahtia päällä, niin semmotti. Sitten katsotaan tuolla. Tuolta. Ensisilmäyksellä ei näe. Tonne noin liikkesalin liikuntahallin toiselle puolelle eli alapihalle. Nyt alkaa tää hunttaaminen täältä. Ehkä vielä vähän tänne päin. Mä en tiedä kauan mä oon ollut piilossa, mutta ei tää varmaan ois alkanut vielä oikeesti. Se etsintä alkaa ehkä about nyt. Varmaan alkanutkin. Hunttaaminen. Toivottavasti se ei nyt kauhean vaikeassa paikassa. Sielläkään ei ole ketään. Siellä ei ole ketään. Vitsi. Sitten alkaa tää hunt. Mä toivon, että mä en saatan kohta sitä punkkia, kun mä oon täällä. Tää ei oo niin kauhean ekstremi piilos. Eikä tuollakaan. Mä aika lailla veikkaa, että se tietää mihin suuntaan mä lähdin. Mä oon nyt varmaan 2 minuuttia piilossa ainakin. Jos nyt editoija saat nyt tähän Stumblerin esiin, niin editoi se tähän nyt jotenkin. Ei se nyt varmaan tossakaan oo. Täällä on tämmönen, niin jos ei halua mennä kiertää, niin pakko ottaa punkkeja vastaan. Punkkeja vastaan. Onks tää? No, ei se nyt tuolla. Ei se nyt tuolla. Oot siis jossain paha poika. Katsotaan nämä puskarit. Siis missä Stumbleri on? Ei se tuolla. Eikö se tuolla noin? Toivottavasti se ei nyt vaikeassa paikassa oo. Mä olen vähän vaikeampi kuin mä ajattelin. Kertokaa nyt missä sitten se on. Ei tässä mitään. Kiire. Ei se varmaan. Ei se varmaan. Se meni tosta ihan vierestä äsken ohi. Se just käveli tosta ohi. Tosta. Ehkä pitäis kattoo toi puska. Mä katson näitä ilmiselviä paikkoja. Mä löydän vetoa, että se ei tuu tänne vähän aikaa. Tumbler X. Tumbler X. No voi perhana. No voi perhana. Tää on niinku just se paikka, missä sanoit, että en ainakaan oo täällä. Ei se tuolla. Niin. Katsoks sä kun
Tuo oli varmaan enemmän kauempi piilossa. Mulla on 5% akkua. Ultrapiilossa päällä. No ei se auta. Tää kuluu kuitenkin 2 minuutissa. Otaks me vielä yksi? No ei me oikein pystytä. Kuinka Mun täytyy nopeasti? ladata sitä ainakin jonkun aikaa. Kuinka nopeasti toi akku? Pidetään pieni tauko. Joo. Eli part 2, eli mä menen nyt 2 kertaa piiloon ja Stumbledax on siinä. Joo. Piiloaika alkoi jo. Se on Mä laitan sen kuvaamaan, että se on ennen, niinku... koska mä katon tästä. Niin. Kun kello on 10. Haisee. Mä fräkäsin karkuun. Karku. Noniin. No niin, sitten kun tästä taas minuutit, niin mä aloitan. Hei. Joo. Moro! Nyt mulla on täydellinen strategia. Mennään kiertää tää koko koulua. Ja, joo. Mä voitan tää. Mä voitan. Mä en oo valmistunut. Näin saa juoksu. Täällä on meidän aloituspiste. Sosiossa. Jos ei se mua huomaa, niin antaa kyllä aika dämäri. Ai niin se kuulee. Stumbledax! Mä näen sut! Joo. Kato taakse Stumbledax. Kato taakse Stumbleri. Siinä on Veikit. Tuolla kahvinkeittäjä admini. Anteeksi katsojat, toi blurrata. Aika alkaa nyt. Nyt me ollaan oikeutettu lähtemään Veikit syyteen perään ja etsitään se, mihin se lähti. Ei kai tässä muuta. Sen verran, kuten tietenkin tiedän, niin tähän suuntaan lähti. Mutta ei tarvitse miettiä, että mihin suuntaan lähtisin. Tietää referenssin. Toivon, että ei kovin moni. Nyt se lähtee. Täällä eikä tää voi. Vitsi mä teen. En mä oikeesti mene. Okei, mä tiedän, että se on täällä jossain. Mun saattaa olla idea, missä se on. Saattaa olla hyvinkin idea, missä se on. Ei käy. Joo, sori. Mikä toi on? Sitten kierretään koulu. Kierretään tuolta ja kierretään koulu. Toivottavasti ei kai ytkymistä. Tuolta. Mulla on kolmijalka vähän rikki, niin siksi tässä on aika. Oho. Jos tarvitte muuten revanssia, niin laittakaa tykkäistä. Nyt tuolla on se alapiha, mistä mä löysin Stumbledaxin. Mulla on vaan sellainen fiilis, että toi on täynnä. Mä käyn samalla tsekkaa tai mulla tulevaa roundia varten. Ihan vaan siltä varten, että voinko mä piiloutua tänne. 8 minsaa vielä. Alkaa tää käydä aika pahaksi. Mut ei se oo kävellytkään tästä ohi kuin kerran. Hitosti punkke, oi vittu. Tonne. Mennään sinne, missä se alkoi laskemaan.
Se on tuolla puolella. Mä voisin saleen käydä tsekkaa. Tänne. Holy. Tää on täysin tyhjä. Joo, mä tuun tänne ensi kerralla. Se on taas jossain täällä. Stumbleraks! Pakko olla tänne. Pakko mennä. Toi hitto märkä nyt kun tänään sato. Mulla täällä ei muuta kuin sitottelemaan. Oi. No niin, jätään hyvä piilo. Se tulee. Se ei sitten ikinä muutu. No totta puhuakseni täällä onkin enemmän piilopaikkaa kuin tuolla toisella puolella. Ja silti mä löysin se aikaisemmin, kun sen mä löysin, mut kaksi minsaa ja puoli mennyt. Ei kanssa oo samassa paikassa. Pakko nyt tsekkaa, että se on samassa paikassa. Ja mä vaihdan tän paikkaan. Mä otan tän portin kiinni. Koska jos se kulkee täällä, niin mun on hyvä tietää. Mä otan kepin tähän väliin. Jos se avataan, tätä keppi putoo. Ja se voi yrittää laittaa sen takaisin, mutta se ei välttämättä tiedä miten. Ei se oo siellä vielä. Se on toi työmaa. Mitä näin, jos se asetus sitten eri tavalla, kun mä laitan sen. Kato ääni on. Mä pinsillään täällä. Asia. Okei, nyt se on kyllä keksinyt aika smartin piilo. Se ei ole mennyt tähän perinteiseen paikkaan. No toi oli vähän sama kuin mä. Se on mennyt johonkin semmoiseen paikkaan, missä se ei niinku ole taas löytävää piiloa melkein yhtään. Tuolta se tekee sitten. Se tulee tuolta, tuosta, mistä mä tästä luin. Sitten se tulee tuolta. Mullakin on vähän akkua. Ei mikä pahinta, se on piilossa kohta 4 minuuttia. Aikaraja mulla ei ole vielä mitään hätää, mutta nyt tästä silti kannattaa alkaa löytämään pikkuhiljaa. Tästä tulee koko ajan mulle vaikeampaa, mitä kauemmin mulla kestää löytää tää. Sitä vaikeampaa mulle tulee sit seuraavalla kierroksella. Pysytellä piilossa kauemmin kuin tää aika. Mut mun piilopaikalla mä oon niin badass, että vaikka mä voittais, niin kyllä siinä saa ainakin kaikki tyylipisteet. Takaisin tänne. Ei näy täälläkään. Se ei oo Sandis. Joten nämä paikat on helppo haravoida. Jos täällä olisi joku piilopaikka, niin mä näkisin sen vaan ihan kurkistamalla. Meillä sitten oppinut kiipeilemään katoilla.
Tuossa tuolla kyllä niin smartti piilopaikka. Mitä mä en ois kyllä ajatella. Mutta ei se siellä oo. Kuvankin ihan väärään suuntaan. Viisi minuuttia, se on kyllä pysynyt hyvin. Kyllä mä voitan tän. Kahvikeittäjän jälkiminen ei voi täällä mitään tässä piilolla. Pitäisikö mun mennä katsomaan missä on? Se on mennyt oikein erittäin ovelaan paikkaan. Ja kello raksuttaa. Kello se sen kun raksuttaa. 6 minuuttia takana. Se rikkoo jo tän päivän ennätyksen. Pisimmästä ajasta piilossa. Hetkinen. Täällä on kyllä loossa, mikä on vähän mielenkiintoinen paikka. Ei se sinne täällä mitään nurkkaa, mihin voisi mennä piiloon. Ovet pitäisi olla kaikki lukittu. Joten sinne pitäisi olla myöskään sisätiloissa. Mulla on nyt vähän semmoinen veikkaus, että se on tuolla työmaa-alueella jostain syystä. Nyt vaan kuudelleen tsekkaan tuossa Sandi, jos ois vaikka vaihtanut sinne. Tuolla ei oo ketään. Ei. Se pelaa kyllä aika smarttia pelejä tällä hetkellä, jos jollain tavalla. Voisin löydä vaikka päänivetoa, että se vaihtelee paikkoja. Aivan, käydään katsomaan aita. Siellä on keppi vissiin vielä paikoillaan siinä ovessa. Siitä ei oo siis menty. Se on siinä ihan niinku mä jätin. Mä käyn varmuuden vuoksi tekkaa tän metsä. Mä oon kuitenkin yli puolelta edes mennyt, mun on pakko nyt yrittää. Jos ois kuitenkin täällä. Täällä nimittäin piilopaikka ainakin riittää. Ei näy veikit sitä. Mä oon niinku ihan varma, että mä oon kävellyt se ohi jossain kohtaa. Aivan 100 varmasti kävellyt se ohi. Kato, onko tää rahaa? Oshi Sugar. 20 senttiä. Eiks nää iso pullo voisi olla mukaan 40? Ja emme tarvi rahaa, mä en oo köyhä. Mä saan huomenna ehkä rahaa. Se on mä oikeesti köyhä, mulla on 0 euron päivä. Mun tumaisuus oli 10 senttiä, sekin pöllittiin. Donatkaa mulla rahaa jotenkin. En mä tiedä, ei mulla ole pankkikorttia eikä YouTube-jäsenyksiä, mutta ihan sama. Missä mä voin epää sitä pankkikortista, kun mulla on 2-4, en mä edes tiedä, 3,5 minuuttia aikaa löytää veikit syyteen. Ja se on joku lapane työmaassa. Nyt mä tsekkailen mun piilopaikan. Tää on sekin ainut paikka, missä se voi enää olla. Tai sit se pitää jossain täällä. Ja sit se on täysin outsmartannut mut. Ehkä se meni sinne, mihin mä ajattelin silloin. Ite meni tänne. Ei. Mutta rehellisesti tässä paikassa on enemmän piilopaikkaa kuin mä luulen. Se on enemmän kuin mä muistinkaan. Piilos meni ja kannat näyttää aina pienemmältä kuin etsiä kannalta. Entistä muualla. Ei näytä oleva. Se on kaikki niin todella ovelan paikalla. 32 minuuttia vähän päälle aikaa. Nyt tulee oikeesti jo kiire. Varsinkin kun mulla ei hajukaan, että mitä se voisi olla.
Mulla jotenkin oikeesti fiilistä on tuolla. Ei täällä ole mitään paikkaa, missä se voisi olla muuta kuin tuolla ylhäällä. Joo, oikeesti mun täytyy kohta luovuttaa. Aikarajakin tulee kohta ihan vastaan. Et ei siinä. Tää koko ajan kolisee nää telineet enää. Jotenkin hämää koko ajan, että täällä olisi jotain liikehdintää. Me tekee vielä viimeisen sekin tonne etuvihalle. Jos mä näkisin vaikka leikit siitä teossa. Jos mä saisin sen kiinni esimerkiksi. Nyt alkaa mennä tosi vaikeaksi mullekin. Että tästä on mun on pakko pysyä piilossa koko maksimi aikaa oikeastaan. Jos mä haluan voittaa tän roundin. Yksi viimeinen tsekki, meillä on minuutti aikaa. Tästä tulee oikeesti kiire. Sillä ei oikeastaan enää paljon väliä, että vedän mä sen nyt. Vai joudunko mä jatkamaan tää hetsinnän kesken aikarajan takia. Mä täytyy joka tapauksessa pysyä piilossa semmonen 15 minuuttia aika lailla. Tässä on vainoharrastus, johonko mä sen olisi liikkua tuolla. No vainoharhoihin kannattaa joskus uskoa, jos ei muutakaan vaihtoehtoa. Voin kattoo vielä. No ei tosiaan oo täällä. 20 sekuntia. Viimeiset yritykset vielä. Oh shit. Oh shit. 5, 4, 3, 2, 1. Etsintäaika päättynyt. Olet sä mistä tahansa veikit, sinne tuu esiin. Ei se oo täällä päin varmaan. No, mä koitan löytää sen ja katsotaan sitten mitä sen jälkeen tapahtuu. On kulunut ja mä oon voittanut tän roundin. Let's get it! Stumbleri! Stumbleri! Siellähän se on. Selväsit sitten koko vartin. Kaveri tuli esiin. Tulit kaapista ulos. Mä oon voittanut ekan roundin. Niin. Mä oon voittanut ekan roundin ja sit sä oot voittanut niinku ajallisesti. Vielä mun vuoro. Eli se on 1-1. Ai jaa vai? Mä voitin eka. Mut ei oo vielä ohi. Ei Mun oo. pitää mennä vielä piiloon. Jos mä selvein koko varti, niin sit se peli on... Ja soita sit kun... No 2-0, ei kun siis 1-0, koska se on tasapeli. Eli 2-1 tai jotain sinne päin. Mut Se on 2-1 jos sä voitat. Mut sun pitää mennä sen toiselle puolelle laskemaan. Mä menen tohon. Etkä mene, koska sun pitää mennä samaan paikkaan kuin mä laskin, koska sit se ei reiluu. Joo. Nee. Joo. Noin. Mut niinku, tuu sä mun kanssa sinne. Joo, tosiaan. Partkaa! Sitten on Stumblerin vuoro, eli viime roundilla mä voitin, eli se on 1-1 ajallisesti. Etkä vielä ole mitään voittanut, kun mun vuoro on vielä... Niin, mutta mä voitin viime roundin. Etkä voittanut, kun mä voitin eka. Toka roundi on vasta kesken. Miten? 2 roundia on vedetty jo. Niin sä voitit mut silloin, kun sä olit kiitos. Sä voitit yhden roundin ajallisesti ja mä voitin 15 minuutin. Joo, mennään. Mä menen. Joo, ota aikaa sitten, soita jos ei sit 15 minuutissa. Joo. Mä soittelen tässä koko ajan aikaa. No niin, nyt on aika toteuttaa meidän plääni. Veikit syyt ei tehdä meidän pläänistä mitään. Ja koska mä onnistuin junailemaan meille tän aloituspaikan tänne toisella puolella taloa, niin siellä ei ole mitään chanssia niin kuulla, että menee sinne. Mä pelasin tän mun kortit niin täydellisesti kuin mä voin. Tän strategian on pakko toimia. Mitäs mä voisin kuluttaa tätä aikaa? Ei se tarvii kuluttaa aikaa, kun voi ihan ollakin. Voi ihan ollakin. Haluat tilaa. Se on nimittäin niin badass paikka mennä tonne. Nyt se kato kuulee, että mä menen sinne. Tota ei kyllä laiteta.
Katsotaan nähdäänkö se tuon Tumbler. On se siellä. Oi, oli 20 täyteen. Tumbleri! Puoli minuuttia aikaa! Vielä on minuutti aikaa etsiä. Ei hemmetti, mä voin mennä tuolla sondin, kun näkee mut koko ajan. Oota. En mä pystyisin niikkaa siihen. Ei se vaan pyörii tuolla. Mä otan, että se lähtee liikkeelle, mä menen sitten etiin. Puoli minuuttia! Jos kuulet, niin puoli minuuttia aikaa! Puoli minuuttia aikaa! Don't you stand the night is still. Nyt se lähti. Ilmeisesti. Nopea. Okei, toi oli autismi. Toi oli niinku suunniteltu. Toi oli suunniteltu. En mä muuta tekis tuossa. Sitten kuulet puoli minuuttia aikaa. Ja se on niinku ihan nyt. Noniin, täältä tullaan. Nyt olet niinkin piikisti. Juosta. Nopeasti. Tää on nopea rauhoitti. Kyllä mä voitan. Täältä tullaan. Saat vaihtaa piiloa, jos haluaa. Huonoin idea ikinä. Tai sit paras idea ikinä. Mistä näytön kirkkaammin nimiä, ettei se näy tosta läpi. Ettei se näy tosta muovin läpi valoa. Saa liikkua. Kunhan mä näen sut. Tässä on se huono puoli, että täältä ei nyt paeta. Täältä ei mitenkään paeta ja mä en tiedä missä se sit menee. Mä oon vaan yrittää kuulostella. Mä en voi nähdä sitä mitenkään. Ei näy ketään. Joo. Tänne sinne käy. Varmaan meni. Joo. Tää on vähän ahtaat paikat, joten vartista oot aika tukala. Jos mä en selviä niin kauan. Toisaalta sitä mä mietin kanssa, että se ei välttämättä usko, että mä oon täällä, koska sillä on koko ajan näköyhteys tänne aika lailla. Se uskoo, että en mä oon voinut tulla
Tuolla se Veijo voi olla. Ei oo ketään. Nähty maillakaan. Mennään täältä näin, mennään. Ai. Missähän se vois olla? Missähän se vois olla? Mä toivon, että ajattelee niin. Kun tää on niin helppo nähdä. Tää paikka tää siis näkyy. Erottuu maisemasta ja se on vaan niin helppo, että se ottaa nopeasti avaa ja tsekkaa. Mennään sneak peeks. Täällä on yllättävän paljon piilaa. Ei tuolla voisi olla. Sitä mä pelkään eniten. Ei se välttämättä arvaa, että mä oon täällä, mutta sit mä helposti tsekkaa, että kun on tässä matkan varrella. Missäs täällä se voisi olla? Täällä on hirttona. Ei. Mä oon jo 2,5 mensaa täällä. Ja mulla alkaa nyt jo olla huono olla. Pitäis mä uskaltaa vähän raottaa? Mitäs tuolla tapahtuu? Mulla on vahingossa väärinpäin tää kamera. Ei näy mitään. Toi piipataan. Olisikohan täällä? Mä lasson tästä Tumblerin kohti. Mä yritän vaihtaa vähän asentoa väliin. Mä tulen olemaan nelikonen tän jälkeen. Siis ketä tulee tänne takapialle? Täällä on vaan hiton puita. Ei se tule ainakaan. Miksi hitton mä perään tota hiton narua tässä perässä? Eikä mä kuulu, että jos kävelykään täältä kuvaa kerran. Se varmaan kiertää täällä. Leikittelee munkaan. Leikkii munkaan täällä ne.
John Trevor. It's the 1960 Ocean War. Ensimmäinen 5 minuuttia tulee täyteen. 10 minuuttia täällä olisi vielä. Ei oo kauhean fresh. Mä ihan jääkös joka paikasta. Mä kaipas on tän arvosta, jos mä onnistun saamaan tästä tasapeli. Se on piilos, kun me tehdään piilosvideot. No mitä vittu? Irtta köysi, mä vaan Lassassa. Enää 7 minsaa. Se on 1-1 pelitilanne. Onko se? John Duver. Is that 1964? Kas! Oi saa. Mitä helvet? Mihin jos tästä tulee tasapeli, niin mä tavallaan voitan, koska se on 1-0 tai 2-1 tai ihan sama miten vaan. Mutta mä saan yhden voiton ja yhden tasapelin, niin se riittää tavallaan voittoon. Mietin sitäkin, että onks nää edes muurahaisia vai onks näitä hämähäkkää? Meillä on nyt tehtimäisesti bleriin. Mennään etsimään. Otan nää. Herättäköiden mukaan. Sitten mennään ja siis... Nyt. Hartimoden. Hei, mä menen. Hirtä itteni kamppaan täällä. Onko se virheät? Saa vaihtaa paikka. Henkinen asiasta. Juokseminen ei oo tässä hauskinta. Tai siis on se, mutta... Niin. Nyt otetaan oikeesti hard mode päällä. Hardcore päällä saakeli. Jos nyt Stumbler voittaa, niin yli 15 minuutilla. Tai jos ei voita, niin mä oon voittanut, mutta jos se voittaa, niin sitten voi vielä. Ei hetkinen. En mä muista miten. Ei tuollakaan. Ei oo tuolla, ei niinku, ei oo. Ei oo missään toi. Se on siellä. Vähän pallekin jo menee. Se menee tuolla. On hyvä. Oikeesti. Mutta ei tää periaatteessa mitään etäreilyä mulle olekaan, kun mähän voitin viime raundi 15 minuutilla. Mulle ei oo mitään. Vielä pitäis yli 5 minuuttia selviä. Alkaa käydä pahaksi.
Nyt mulla on ihan... Ai vitsi. Tää on tämmönen... Gimbal. Gimbal. 5 minuuttia enää. Taas on 5 minuuttia enää. Kyllä sä löin tästä. Täytyy vaan saada ilma vaihtumaan, mutta tässä jossain kohtaa ottaa happea taas lisää. Raikasta ilmaa tänne. Kohtu kieto tänne pölyyn sekaan. 4 minsaa enää. Nyt ei ole mahdollisuutta feilata tässä vaiheessa. Tai se on mahdollisuus, mutta ei nyt oo. Nyt ei saa feilata tässä vaiheessa. Ota vähän ilmaa. Miksi mä taas voisin kuvata ulospäin? Vähän raitista ilmaa. Ai saakeli, mulla on joka paikka ihan pölyinen. En mä saa tehdä kun hiekkainen, mulla on kaikki vaatteetkin. No niin, vähän raitista ilmaa saatiin. Ihan niinku se olisi jossain märässä. Ai niin, hetkinen, mun täytyy... Jos mä oikeesti voitan täällä piilolla, niin se on niinku... Se on ihan crazy. Se on crazy. Tästä tehdään vielä kirjaa joku päivä. Nyt se Veikitsi soittelee. Oottakas Veikitsi jota soittaa. Akku loppu. Missä hitossa tumbleri? Eikä se oo tossa. Eikä se oo tossa. Racing my own heart into the silence, seeking the guidance. Ai saatana! Vitsi. Hyvältä näyttää. Joo. Joo. Nyt mä kuvaan taas sitten. Mites sä? Joo. Kumpi on niinku oot sit voittanut tän roundin? Vai otetaanko nyt vielä? Ei, mun pitää lähteä. Noniin. Annetaanko meidän päätetäänkö No me mä vai? käytännössä voitin, koska mä voitin ekan roundin ja sitten toinen oli tasapeli. Niin. Niin. Vai annetaanko katsoja päättää? Mitä vittu polvilta vaan? Joo. No, ota et. Tumpeleraaks on voittanut Piiloks Kapan, kesä edition tai siis tämä. Tää on mun podiumi. Mun best. Joo. Sä oot soutin näköinen. No jaa. Mä tulin just laatikosta ulos. Tumpeleraaks on voittanut, Se on hieno. olkaa hyvä hankala. Niin kuin mahdollisesti, että sä saisit niinku edes voittaa. Joo, sä voitat Red Bullit siitä. Joo, ole hyvä. Kiitos. Nice. Kiitos kun koitoit tätä videon. Kiitos! Ja Stumbleraks on voittanut tämän Skapan ja sitten Stumbleraks on voittanut juuri tästä minun rahoistani Red Bullin. Mut sä oot jo mun veikki. Joo. Sano kiitos kameralla. Ei löytänyt mua. Kiitos mun spessusta. Joo.